vahinko se vielä. Joo. Vittu, sehän kerkee meikäläisikin vielä. Näin me vähän ajateltiinkin. Siitä tuli paskat housuun viime Meikäläinen paukutti taas mut töissä pikkusia ennätyksiä. No mitä sä nyt teet vituissa? Jaha. Pojat. Toinen tulee. Oi. Mikä vittu toi oli? Mikä vittu? Toi paukulu. Raskas viulu soi. Oli joo. Olisi paljon parempi, jos näin saisi se muumien mörkömusiikki. Niin. Mitä? Mistä? Tosta sivusta. Veteen hyppäs veteen. Tulee. Ei. Nosta nyt vittu! Jumalauta, kestää. They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it. Nosta nyt vittu! Pelataan tunteella. Vittu on naatti. Aha, katso. Herra oli oikees. Oliks se eka matsa? Joo. Oli. Joo. Ja mä oon taas Survivor. Survivor! Se on hyvä. Mikä? Nosta nyt vittu! Mennään taloon. Vetua! Vitu idiootti nousi päälle. Nyt on hapol. Ei! Siis mitä? Niin, kai vain kävi että. Näin siinä taas kävi. Ei! Hei. Kyllä on haulikko kupea. Suolasko... Miten te kuoli? Oli se yksi äijä. Lähinnä sen takia, että heitäänkö morttaali. Oi tuolla. Everybody, yeah. Oi, mistä toi tuli? Mitä kärryä? Kurkusta. Siis on jättä kun sais... Nyt kun ois se live-striimi, niin tois hyvää videokuvaa. Ei juma, vittu takana persraiskaus! No voi... Viineri. Vittu! Pizza tuli. Heikki sun takaa. Mikä on, kun ei onnistu? Meidän täytyy ottaa taas semmonen vakiopaikka, mihin ländätään joka matsista. Saadaan se hyvä alkurutiini. Käydäänkö myllään? No mennään myllään vittu, no ihan hapoilla. Vitun kämpperi saatana. Mennään myllään, just se koppi. Myllätäänkö? Ei sinne voi mennä. Mä tein sen jätkät, mä tein sen. Yksi äijä. Jep. Onks toi Toni ruumis? Vähän mutkailet. Fuck. Armor break. Joo. Vittu mistä teette tosta? Ali Goo, Ahmed C4.
Ei vittu! Siinä nurkassa oli toinen! Saatana! Saatana! Huh.